siinä vaiheessa, kun me ollaan kohtaamassa ihmisiä, jos me voidaan katsoa sitä meidän omaa käyttäytymistä, että mitä me tehdään. Katsoa pikkuisesti sivusta päin. Ja samalla, kun me voidaan katsoa meidän itseämme, voidaan myös katsoa sitä toista. Ja se voi olla todella hauskaa joskus nähdä tämä meidän kahdenkeskinen roolileikki, mitä me ihmiset tehdään. Ja mun oma huomioni on se, että mitä korkeammalla hierarkiassa mennään, se enemmän ihmiset tekee tämmöistä roolileikkiä. Että ihmiset, jotka tekee käsillä töitä, he on aika paljon sitä omaa itseänsä. Sieltä näkee heti sen ärtymyksen, minkä tahansa. Tahansa. Ja sitten, jos sä menet jonnekin isoon firmaan ja siellä pomo tulee, niin se on pelkkää roolileikkiä. Me eduskuntaan ja katso, että onko ne ihan tämmöisiä normaaleja ihmisiä siellä. Ei ne ole siellä eduskunnassa, mutta sitten kun ne menee ulos ja ottaa parit kaljat tuolla jossain ja rentoutuu, niin sitten huomaakin, että hei, että ne on ihan normaaleja. Tämä antaa just tämä paradoksi. Me eletään moninaisissa erilaisissa maailmoissa. Ja miksi me ollaan tehty tällaista? Tietääkö joku? Miksi me on rakennettu tämmöisiä erilaisia maailmoita? Olisiko mitään suojakilpiä? Suojakilpiä. Roolissa on helpompi olla. Pitää nyt paljastaa. Tässä muutkin mieltä. Niin.